ääretön tie, minne se vie? Se on se iänikuinen kysymys. Ja aina se mieli ei siihen osaakaan vastata. Välillä meidän tarvitsee vain asettua siihen hetkeen kokemaan sitä, mitä se on. Mitä tämä todellisuus on. Me katsomme tarkasti sitä. Voimme huomata sen olevan tietynlaisia tuntemuksia. Kehollinen kokemus, minuus, se rakenne. Tervetuloa takaisin. Täällä me ollaan nyt sitten korkealla. Täällä tuulee. Tuuleeko sinunkin päässäsi välillä? Ajatuksia vaan tulvii sisään. Mutta välillä voidaan antaa niiden vaan tulla. Ilman, että tartutaan niihin. Joka päivä kun me herätään ja voimat kasaan kerätään, me lähdetään tekemään päivästä jonkin näköinen. Se välillä menee ihan pieleen ja välillä se tuntuu, että se onnistuu, mutta joka päivä meillä kulkee mukaan semmoinen tietynlainen tunne, että me ollaan niin kuin me ja me tehdään sitä meidän juttua ja meillä on ne meidän omat ajatukset semmoiset niin kuin meidän elämästä ja kokemukset ja sun muut. Ne saa meidät tuntea semmoista henkilökohtaista tunnetta, jota me oikeastaan sanotaan niin kuin minuudeksi. Se on vähän semmoinen, sitä ei jopa edes niin kuin melkein kyseenalaista, kun se on niin näkymätön juttu, kun se on niin siinä aina. Niin. Sitten kun me lähdetään viettämään sitä päivää, niin sit voi helposti mennäkin siihen, että sit me ollaan vähän jatkuvasti vähän silleen niin kuin tietyllä tavalla niin kuin tosi kiinteästi silleen kokemuksellisesti vähän silleen niin kuin kiinteässä kokemuksessa ja sitten on ne tärkeät hetket, olisi just välillä vähän pystyy vähän rauhoittua ja istahtaa alas ja antaa vaan elämä olla sellaisen kuin se on. Siinähän oikeastaan tämä meditaatiokin on, että se ei oikeastaan ole yhtään mitään. Niin kuin, se on vaan niin kuin antaa kaiken olla sellaisen kuin se on. Mut se ei ole mitenkään helppoa. Se vaatii ihan tosi paljon harjoittelua ja se on niin kuin tietynlainen taito jopa, jonka oppii ja lopulta se ehkä enemmänkin toteuttaa itteensä, mutta sitä pitää ensin vähän niin kuin toteuttaa, että sitä voi oppia. No, voisin vähän avaa sitä silleen, eli tämä meditaatio niin kuin on se ydin, mikä tässä niin kuin pyörii koko ajan mukana, niin vähän jotain semmoista niin kuin pientä niin kuin suuntaa, eli on vähän niin kuin erilaisia tekniikoita, jotka kaikki tiedät vähän niin kuin roomaa, että tietyllä tavalla jokainen niistä tekniikoista lopulta niin kuin johtaa niin kuin samaan paikkaan, mutta kaksi semmoista ihan perusjuttua on toinen on semmoinen do nothing meditation, eli älä tee mitään, ja se on just se semmoinen laajentuminen, että sä et niinku edes yritä keskittyä mihinkään, vaan sä vaan niinku päästät irti niinku ihan kaikesta. Vähän niinku laajentuisit vaan niinku kaikkialle sen sun kokemuksen kanssa, sillä että sä et niinku tee mitään. Ja sitten toinen puoli on sitten tämmönen vipassana-meditaatio, eli se tarkoittaa, niinku, se on enemmän se keskittymispuoli, eli toinen puoli siitä kolikosta, eli laajentuminen ja sitten tää sisäänpäin meneminen, eli keskittyminen siihen kokemukseen, eli sä niinku läpäiset niitä kerroksia siitä sun sipulista, eli siitä sun sinuudesta, eli sä niinku huomaat, että sulla on joku tietty minuus, sit sä huomaat, että okei, no tää on tämmönen ajatus, okei, sitten sä syvennyt kokemaan sitä niinku kokemusta. Niinku, käytännössä niinku meet vaan syvemmälle ja syvemmälle siihen. Se ei välttämättä ole niinku, niin mieluisaa, mutta se voi niinku kuitenkin, se voi avata niitä tai semmosia rakenteita, mitä toi mieli on tuottanut. Kun se mieli kuitenkin on se keskeinen juttu, että me eletään periaatteessa koko ajan sen meidän mielen kanssa, niin se on tosi keskeistä, että me oikeasti
ollaan vähän niinku, mennään askeleen edellä, tavallaan me voidaan tiedostaa meidän ajatukset vähän niinku, että nyt niitä ajatuksia tulee ja me voidaan asettua vähän taka-alalle ja niinku, alkaa näkeä sitä, että se mieli on semmoinen niinku, vähän niinku erillinen niinku, semmoinen niinku mekanismi. Mut ei sulla ole niinku mitään semmoista niinku todellisuutta vaan siinä mielessä silleen, vaikka se voi tuntuakin niin todelliselta. Ja nämä asiathan voi olla niinku tosi jollekin herättää niinku pelon sekaisia tunteita ja mitä vaan, mutta joo, semmoista on oikeastaan meditaatio. Niitä on sit paljon muitakin noita meditaatiotekniikoita. Musta tuntuu, että niihin voisi syventyä vähän tarkemmin sit, niinku erillisillä videoilla niihin erilaisiin tekniikoihin. Tietyllä tavalla kaikki tiet vie Roomaan, eli se ääretön tie, niin se lopulta se vie suhun ja sinun itseesi. Eli mitä se niinku edes niinku tarkoittaa sitten. Eihän sitä niinku edes voi niinku ymmärtää sillä, ei se ole niinku ymmärryksen taso, vaan se on niinku kokemuksen, mutta sit kokemuskin on semmoinen, että sä saat niinku kokemuksen jostain, mut sit kokemuksestakin päästään vielä syvemmille tasoille, eli lopulta jopa se niinku kokija ja kokemuksen välillä se, just se kolikko, jolla on kaksi puolta, niin se voi sillä niinku tietyllä tavalla ympyrä voi sulkeutua ja sitten ei ole niinku kumpaakaan niistä. Sitten on vähän niinku kumpikin niistä, jos se pitäisi niinku sanoiksi laittaa. Mut joo, tää on nyt vähän tämmönen sekava. Tässä on nyt paljon asiaa, tämmönen meditaation jutusta kertova juttu. Toivottavasti sä viihdyt nyt tän aikaa. Kyllä tässä meni vähän aikaa kun sä kuuntelit tätä. Niin just niitä harjoituksia voisin kuvailla vähän tarkemmin sitten. Mut loppujen lopuksi niin eihän se ole niinkään se harjoitus. Kannattaa vaan niinku elää elämäänsä, mut myöskin. Et se on hyvä vähän se tasapaino. Vähän voi harjoitella niinku treenaa hauista salilla, jos haluaa isomman hauiksen tai niinku käy lenkillä, jos haluaa pysyä hyvässä kunnossa. Ja, niin mieltäkin voi treenaa ja se muuttuu. Se on niinku neuroplastinen. Se on oikeasti ihan pysyviä muutoksia pystyy saamaan sillä meditationilla. Mut joo, nyt mä luulen, että tää video alkaa olla tässä paketissa, niin mä toivotan jokaiselle oikein tämmöstä rauhallista päivää tai iltaa tai mitä nyt onkaan. Muistakaa, että se tie vie aina niinku teihin, siihen minuuteen. Se on se ääretön tie ja minne se vie. Jep. Eipä siinä, jatketaan päiviä nyt vaan sitten. Jes, moikka moi.